Damn. Ei tosiaan mitään helpointa. Ilmeisesti ollaan. Nyt tuli vähän kauniimpiin maisemiin taas. Niin paljon suuntia, mihin mennä. Mhm. Tämmönen haussi. Mitä? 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 Se on eläminen. Okei. Okay. Kuka siellä? Ei näytä siltä, että kukaan olisi kotona parhaillaan. Hetkinen. Miten mulla tulee mieleen, että tää saattaisi olla sen? Kukaan ei kotona parhaillaan. Hitto, tää on Undynein talo. Tää on Undynein talo, ihan varmasti. Karkuun. Antka, no niin, viimein mä pääsin sun luokse. Tämä pieni lintu haluaa ottaa sinut toiselle puolelle. En mä nyt ehkä halua, koska mä en halus backtrackkää kauheasti. Toisaalta, ehkä myöhemmin. Mä tuun varmaan myöhemmin takas tänne. Mulla on semmonen tunne, että me tarvitaan hänen hyviä palveluitaan sitten. Ehkä jälleen boksi. Onko nyt box lover vai heittäri? Ei kumpikaan. Mä en tiedä, tää on niin spessu tähän Astronaut Food. Mä laitan kuitenkin yhden cinnamon bunin siihen. Ja vaan siksi, että olisi enemmän tilaa. Mitäkään siellä ylhäällä lukee? Ei voitu... Wow! Kukas sinä olet? Wow, sielläkin! Minulla on hienoa roskaa myytävänä! Katsotaan... Crab Apple! Eikö ollut Simpsoneissa joku opettaja? Crab Apple tai Crab Apple? Enna Crab Apple, mä en muista hänen nimeään täysin. 18 HP:ta, looks like a crab. Rapuomena. No, en mä oikein semmoista varmaan. Speed up in a battle. Okei, CT. Cloudy glasses. Armory. -5 def. Okei. Torn notebook. Enpä nyt oikein tiedä. Tää vaikutti mielenkiintoiselta. Tää cloudy glasses. Mun pitäis ehkä netistä vähän lukea lisää näistä armoreista, koska kyllä mä niistä ymmärrän jotenkuten, mutta mä en sit tiedä, että nyt kun ei kuitenkaan tapeta ketään, niin tarttis ehkä jotain armoria hommata, mutta mikään ei oikein tähän mennessä niin kauheasti vakuuttanut mua, tosin mä en hirveesti niistä tiedä, että olisi ehkä kiva tietää vähän enemmän, niin pitäneen lukea niistä sitten joskus. Taas näitä suuntia ja valintoja. Mutta täällä ei tapahdu mitään. Hetkinen! Kenties jääblokki tulee jossain kohtaa. Tästä ohitse! Istumme vain ja odotamme. Nah, fuck this crap, mä menen eteenpäin. Tommosta jaksa. Joten... tätä hienoa musiikkia taas. Mä tykkään tosi paljon tästä tunnarista. Niin satutettuina, hakattuina ja pelokkaina elämistämme me luovutimme ihmisille 7 heidän suurista... taikureista. Sinetöivät meille maan alle taikaloitsulla, kuten kuvailtiin alussa. Mikä tahansa voi mennä siilin läpi, mutta vain olemukset voimakkaalla sielulla voivat lähteä. Näin olenkin ymmärtänyt. Lisää ekokukkia. On vain yksi tapa muuttaa tämä loitsu tai kääntää se jotenkin. Jos suuri voima, joka on yhteensä 7 ihmissielun veroinen tai arvoinen, niin... Jos sellainen hyökkää barrierien kenttään, niin se tuhoutuu. Okei. En tiedä, ollaanko me sitten kyseessä, mutta... Taas huvittaa vähän tarkistaa, että onko vesiputouksen takana yhtään mitään. Eipä oo. En usko, että
mulla välttämättä sellaisia mahtavia voimia olisi, mutta kai sitten, en tiedä, saa nähdä. Mutta tämä kirottu paikka, sillä ei ole sisäänkäyntejä tai poistumisreittejä. Ei ole mitään keinoa, että ihminen olisi voinut tulla tänne. Me jäämme tänne ansoitetuiksi. Me jäämme tänne ansaan ikuiseksi. Jotenkin välillä taivuttamiset kuulostaa niin jänniltä. Special enemy Temi appears here to defeat you. Okei. Sä näytät todella hassulta. Vähän animemaiselta. Mitäs jos mä... Hei, mä en taas ole Stickin. Okei. Tätä ei sitten ilmeisesti kiinnosta. Mä en ymmärrä, mitä täällä nyt taas tapahtuu. Sä olet ainutlaatuinen dogi, etkös vain? He's trying to glump you. No flexataan sulle sitten. Ei! Muscles are not cute. Oh shit! Ei. Tää meni kokonaan pois. Hikoiletko taas luotajas? Meihe. No, nyt tulee sitten kunnon flexaamiskisa. I feel sorry for Temi. Jään kun mä olisin taas tehnyt jotain väärin. Sellainen fiilis nyt jäi. No nyt on kyllä... Jotain varten sentään nää hehku taikasienet kautta taikasieni lamput on. Ne luovat reitin meille kohti jumalaisia rikkauksia. Sori, mutta speeraan teidät. Mikä? Moltsmaal on hyvin normaali. Mä imitoin sua. Koska nyt tekee mieli wiggla. Tuota noin. Tämä on uutta. Tämä on hyvin uutta ja mä en vois perää sua vielä. Jaha, Moldbyg. Unhug. Se vaikuttaa varsin osuvalta vaihtoehdolta. Mä en nyt osaa pelata taaskaan. Aha, nyt me pystytään speraa hänet. Ja mä en tiennytkään, että nämä hahmot voi evolvaa tällä tavalla. No, pitäneen varautua siihenkin sit jatkossa. Hetkinen, sytytinkö? Okei. Mitä mä pystyn tekemään? En ainakaan tästä mennä eteenpäin. Okei. Näkymättömiä reittejä, vai niin? Mitä ihmettä mä oon taas mennyt tekemään? Hoi! Tervetuloa Tem Villageen! Nyt mua häiritsee jotenkin tosi pahasti, mutta seivataan silti tähän. You're filled with the Temination. What's going on here? Mua rupes pelottaa. Cinnamon bun. Suuri Tem. Very famous. Very. Oh, tämä. Mikä? Feeling of being watched. Selvästi. Mitä Toadille on tapahtunut? Sienitanssi! Sienitanssi! Mitä se voisikaan tarkoittaa? Okei, sä et oo Toad. Ja symbolisoi sisäistä tuskaani, että olen täällä ansaitettuna hyphaeni kanssa. Tuskani, tai kitumukseni päästä pois täältä, että voisin karata, mutta alas to no avail. Okei. Erittäin deepi shitti. Tempered human allergies to them. That okay, them understand. Okei, also allergic to them. I am so in trouble right now. Pääsiäismuna. Se on kovasti keitetty. Team Watch. Jaha, sä breedaat boksuja.
selvästi. Ihmiset ovat niin söpöjä. Jotenkin tämä kieliasu on hämmentävän hauska ja suloinen, mutta en tiedä tekeekö se välttämättä hyvää aivosoluilleni. Hei, minä olen Bob. Ei, sinä olet Tem. Numero, ties kuinka monennes. Oi, minä olen Temi. Ja tämä on minun ystäväni Temi. Terve, Temi. Onko tuo ystäväsi Temi? Ilmeisesti. The Dragon Toe. Tää on hieno. Rich History of Tem. Tem voitti lohikäärmeen. The End. Tem Village. Luinko mä vielä edes näitä kylttejä? Luetaan silti. Tää musiikkikin on vähän semmoista, että mä taidan olla kohta sekoamassa, jos mä en mene pois täältä. Tem Shop! Voipa vaan, hei! Mitäs me voidaan tästä ostaa? Tem Flake. Tem Pay for College. Tem Pursu Higher Education. Ja kun meillä olisi ton verran G-tä. 2HP. Discount Food of Tem. Sun ilmees. Mä en tiedä mitä täällä tapahtuu. Ja onko sulla jotain vartasänkeä sun suus ympärillä vai? Mä haluun vaan mennä pois. Nyt oikeesti. Mä en tiedä mitä täällä tapahtuu, mut nyt mä oon saanut tarpeekseni täältä erää. Mitä nämä ovat? Temit pelottaa mua. No niin, mut mitenkäs mä nyt tänne pääsisin? No mä luulin, että pääsin. Jotain näkymätöntä reittiä pitää mennä ehkä. Tai sitten. Joo, en tosta päässytkään mihinkään. Ei näitä taas, kun mä luvan fliata. Koska mä en tiedä mitä tehdä heille. Joo. Piti vaan backtrackkaa. Tänne päin. Kohti valoa. To the Northern Lights. Nähtäispä vielä revontulia täällä, niin olisi kyllä niin pirun upea mesta. Nyt taas jumei nikkivivat, koska lamppu mitä täällä. Oi. Taika. Mä katsoin aluksi, että ne olisi ollut jotain taikamaisseja, mutta jotain krystalleja selvästi. Ilman kynttilöitä tai taikaa ohjata heidät kotiin, hirviöt käyttivät kristalleja navigoimiseen. Mä en ole varma, luinko tuota nyt välttämättä oikein, mutta pitää siis liikkua jotakuinkin nopeasti, että pysyy reitillä, selvää. Tää onhan mahtava soundtrack, mä tykkään tästä. Kuten yleisesti myös sanoin, niin sorry, have no time for you. Bosualle en tiedä tosiaan mitä tehdä. Ja Aaron on alkanut vähän ärsyttämään liikaa. Ei nyt ehkä liikaa, mutta en halua, että hän hikoilee luotaja päälleni ja tää flexaa taas itteensä johonkin viidenteen ulottuvuuteen. Ehdin vielä. Nonni. Mikähän tän soundtrackin nimi on? Varmaan joku Waterfalliin liittyvä tai jotain. Se on tosi kaunis. So beautiful. Ja kohta ollaan taas jossain Roskalandiassa. Koko ajan pimeämpää. Ei, mä tiedän mitä tästä seuraa. Kohta tulee Undyne jostain taas. Takanas. No niin! Totta kai! Mitäs purkitettu kala haluaa meistä? 7 ihmissielua. Voimalla 7 ihmissielusta meidän kuninkaamme, kuningas Asgore Dreamur. Hänestä tulee jumala. Sillä voimalla Asgore voi viimein tuhota barrierin. Hän ottaa pinnan viimein takaisin ihmiskunnasta ja antaa ne takaisin sille kärsimykselle ja kivulle, jotka olemme kestäneet. Mitkä olemme kestäneet? Mä en tiedäkään, että se taskui hyvin. Ihan sama. Ymmärrätkö, ihminen? Tämä on ainoa mahdollisuutesi. Anna sielusi. Tai revin sen sinun ruumiistasi. Miten mä pystyn antamaan sieluni sulle?
Undyne, minä autan sinua taistelemaan! Joo! Sinä teit sen! Undyne on juuri edessäsi! Sulla on etumaiset istumapaikat hänen tappeluun, koska olemme häntä vastaan tappelussa ilmeisesti. Odota. Ketä vastaan hän taistelee? Hei! Sinä et saa kertoa vanhemmille tästä! Ethän! Wow. Hän tosiaan pelasti meidät jälleen kerran. Mä en pysty menemään tuonne. Enkä mä nyt yhtään tiedä, mitä pitäisi tehdä. Ei olisi ollutkaan kauheasti jaksamista taistella Undyneen vastaan vielä tässä vaiheessa, mutta ihan taas tämmönen kiertävä keskustelu. Jos sanon, että toiveeni, sinä lupasit, että et nauraisi mulle. En tietenkään. Hei, tää on se sama keskustelu vissiin. Katsotaan vielä, mitä tää sanoo. Joku päivä haluaisin kiivetä tätä vuorta, minkä alla olemme haudattuna. Seisoin taivaan alla katsoen maailmaa ympärillämme. Se on toiveeni. Kuulostaa ihan legitiltä. Kuulet naurua. Hei, sanoit, että et nauraisi sille. Anteeksi, se on vain hauskaa. Se on toiveeni myös. Onks nää sit jotain neliöyökkäsiä vai mitä? I don't know. Semikaunista, kun puhutaan pikseleistä. Kuitenkin on prophecy, mä en muista mikä se oli suomeksi. Enkeli. Se, joka on nähnyt pinnan, maan pinnan siis, osaan taas niin hyvin kääntää. He palaavat. Ja alan maailma menee tyhjäksi. Okei. Okay. Vai että enkeli? Puhutaanko nyt ihan meistä? Ollaan niin puhtaita pulmusia, ettei mitään rajaa. No niin, sä pääsit tähän asti. Mutta entäs itse Undyne? Mitä hänelle kävi? Nyt vaikuttaa epäilyttävältä, hyvin epäilyttävältä. Joo. Mä tiedän, ettei mun pitäisi olla täällä, mutta haluan kysyä sinulta jotain. Mun ei ole koskaan tarvinnut kysyä aiemmin tätä keltään. Joo. Olet ihminen, etkös vain? Haha. Minä tiesin sen. No, tiedän sen nyt. Mä tarkoitan, Undyne kertoi mulle, pysy kaukana tuosta ihmisestä. Joten, kai se tekee meistä vihollisia tai jotain. Mutta olen siinä aika huono. Joten sano jotain ilkeää, että voin vihata sua. Please. No, tavallaan servattiin sut jo pari jaksoa sitten muutamaa otteeseen. En sano mitään enempää ilkeää sulle. Joo, mitä? Joten mun pitää tehdä se vai? Here goes nothing. Joo, minä vihaan sun sisuksiasi. Minä olen niin tardi. Minä menen kotiin nyt. No, sentään yritit. Hei, mitä? Auta! Minä... God, hei, nouse! Ei, tämä oli ansa. Onneksi hän ei... Olen hetken, että me ollaan piiritetty, että hän ei päästäisi meitä ohitseen. Tosin pieni kakaranka voi työntää sivuun. Okei, no offense, mut... Yo, dude! Jos sinä haluat satuttaa ystävääni, niin sun pitää päästä mun lävitse ensin. Undyneissa on jotain hyvää. Hänellä on omat moraalinsa. Hän on poissa. Joo, pelastit oikeasti nahkani siinä. No eipä mitään, sä oot pelastanut meidät monta kertaa. Kai vihollisina oleminen oli vain kiva ajatus. Haha, niin kiva ajatus, niin... Meidän täytyy vain olla ystäviä sen sijaan. Mun pitäisi oikeasti mennä kotiin. Arvatenkin vanhempani ovat todella huolissaan minusta tässä vaiheessa. Varmasti. Later, dude. Tuskinpa nähdään myöhemmin, kun saat niin pitkään kotiarestin. Tuo mun olisi pitänyt sanoa.
mitä mä voisin sanoa ilkeitä asioita sellaiselle, joka on pelastanut meidän hengen nyt muutamaan otteeseen. Jaha, mikäs tämä paikka on? 7 ihmissielua ja kuningas Asgardista tulee jumala 6. Se on niin monta kuin olen kerännyt tähän asti, tai me olemme keränneet, ymmärrätkö? Sinun 7. ja viimeisen sielusi lävitse, tai siis sen avulla, derp. Tämä maailma muuttuu täysin. Ensiksi kuitenkin, kuten on oleellista heille, jotka pääsevät näin kauas, tai näin pitkälle, en tiedä, onko customary just sitä oleellista, mutta sanotaan vaan näin. Minä kerron sinulle traagisen tarinan meidän ihmisistämme. Kaikki alkoi kauan sitten. En haluaisi keskeyttää, mutta miten helvetissä sä pääsit tonne ylös? Ihan vaan mielenkiinnosta mietin. Ei, tiedät sä mitä? Screw it! Miksi mun pitäisi kertoa tarina sellaiselle, kun olet kuolemassa? Shit! Damn! Tuollaisia kasvoja en ihan kuvitellut tarkalleen. Alphysin historiakirjat saivat minut ajattelemaan, että ihmiset ovat siistejä heidän suurilla roboteillaan ja kukkaisilla miekkanaisilla. Mutta sinä olet vain pelkuri, joka piilottelee sen kakaran takana, että voisit juosta pois minulta taas. Ja ei unohdeta sinun Wimpy Goody Two Shoes Stick. Okei. Okay. Oh, on niin paljon väliä halaamalla random strangereita. Tiedätkö, mikä olisi arvokkaampaa kaikille, jos sinä olisit kuollut? Aivan ihminen. Sinun jatkettu olemassaolosi on rikos. Elämäsi on kaikki, mikä seisoo meidän ja meidän vapautemme välillä. Juuri nyt on tuntea kaikkien sydämet, jotka sykkivät yhdessä. Kaikki ovat odottaneet koko elämänsä tätä hetkeä varten, mutta me emme ole ollenkaan hermostuneita. Kun kaikki laittavat sydämensä yhteen, ne eivät voi hävitä. Joten nyt ihminen, päätetään tämä tässä, juuri nyt. Minä näytän sinulle, kuinka päättäväisiä hirviöt voivat olla. Astu eteenpäin, kun olet valmis. Joo, mä haluun todellakin seivata. Okei. Okay. The wind is howling. Tuuli puhaltaa. Ja ensi jaksossa, koska nyt mä en todellakaan jaksa naista läntä vastaan, niin mennään tästä eteenpäin ja taistellaan sitten Undynen kanssa. Okei, mä en tiedä yhtään mitä siitä tulee. Niin paljon keihäitä varmasti. Mut jo tuon mukaan tykkäsitte tästä kuvaussetistä. Eipä meikäläisen kannalta sitten muuten nähdään tulevissa videoissa, se olis morjes.